to say, Fabio De Gianantonio, having only done 3:55.158, so he's doing another great job on that CIP Mahindra. As you said yesterday, not a lot of people are actually aware that Bosek is part of that great... No nyt tämä koko kisaviikonloppu niin ei mennyt todellakaan hyvin mun osalta, että olisi voinut mennä paljon paremmin ja mä oon itse pettynyt itteeni, että ei mennyt nyt tämän paremmin ja tämä kisakin meni aika farssisti, että mä yritin kovasti pysyä siinä ryhmän perässä, mutta sit mä en pysynyt siinä ryhmän perässä ja aloin tekee virheitä ja sit mun kierrosaika tippui ja mä vaan jäin. Ja nyt mä en ole todellakaan tyytyväinen tähän kisaviikonloppuun, että nyt tehdään ihan hirveästi töitä asseni eteen, että pystyttäisiin nousemaan täältä. Ja nyt mä haluan tehdä parhaani ja nyt te on nokka kohti asseni, ettei enää oikein katsota taaksepäin. Et nyt vaan keskitytään eteenpäin.